Mä menen piiloon oskua tänne, kun huudan kohta sitä. Katsotaan löytääkö se. No, tässä on metri vettä, saatana. Osku! Missä Hannu? No, Osku löysi. Täällä on Osku ihan perkeleesti puita, me täältä päästä mihinkään. Vittu, mä menen vaikka satana puren noin puu poikki. Ai! Osku! Osku, tule! Osku! Missä Hannu on? Missä? Toivottavasti ei ole metriä luo. Metriä mennyt helvetti. Nouse siitä! Tule vaan. Osku, tule! Osku, tule! Osku! Tuo oikein nomi! Täällä! Tule! Osku, tule! Sä oot nami. Hyvä! Täällä on mennyt joku elukkakin. Mikähän helvetin jälkiä ne on jo? Ei mitään tietoa. Sitä kyllä käy kuntoon, että täällä on polvia myöten lumessa kahlat. Yksi perkele painaa kuin puolen jauhon. Mihinkä sulla on noin kiire, Osku?